Hey YouTube, benvenuto nei miei occhi. Welcome in kaikki toteen kiitakka, voitte sanoa minua Mikoks. Minä haluan sanoa teille tosta kiitos kovin paljon tosta 660 tilaajasta, joten mä aion näitä teidän kokaisen tilasi. Noniin, tässä olis mun paraskaat mun Sintren ja tuo Spice Carbonaja. Noniin, katsotaan jos laitetaan lisää. Katso mikä tuo. Jaa. Kappaspain. Katso kuka meillä tässä on. No mikä muut mä haluan sanoa pikku hetki. Noniin, mä palasin. Jatketaan. Se reaktiovideo tekijä tilas mukaan, koska se katsoi mun reaktiovideo. Noniin. Jep. Ja tuo Sparta Remixer tilasi mun kanavaa. Noniin. Okei. Okay. Ja. No jep. Okei. No niin. Jep. Okei. No niin. Wow, guys. No, ne on tullut maana tässä, kun tiesit tämän kaava. Na siinä. Itse pikku he. No niin. Tässä olisi miltä se näy. No. Okei. Ja kiitos tosta. Ennen kuin mä lopetan video, voisinko sanoa teille. Jotakin tapahtuu elokuun 10. päivättä. Elokuun 10. päivättä minun täytyy mennä takaisin kouluun ja liikkuu 8-luokkaa. Joten tuo tarkoittaa tulee lisää kotiläksyjä. Joten heippa!